No niin, ja oikein hyvää ilta- ja tekoittelua taas katsaukseen Ja tänään, tänään, tänään on se päivä. Kattimies, mikä päivä tänään on? Tänään on se päivä, kun kaikkien aikojen pakas The Man Himself, Cristiano Ronaldo, aloittaa oman EM-ukakkansa. Ja meikäläinen aikoo kyllä todellakin katsoa sun ottelu. Ehkä monen pitäs, pitäisi, koska oikeasti siis noi pelit loppuu, niin kun, mitkä alkaa kymmeneltä, niin joskus puolen yön aikaa. Ja silloin pitäisi olla jo niin nukkumassa. Ja mä oon kyllä monena iltana katsonut nyt näitä kymmeneltä alkavia pelejä. Ja se on vähän tuon ongelmia, koska kun pitäisi olla tosiaikaisen hereillä, niin mä oon ihan zombina sitä se päivänä, mutta Portugalin peliä sitä ei voi missata. Mutta voiko tämän päivän kontentin missata sitten? Se on sitten ihan eri juttu. Katsotaan, että onko meillä täällä mitään mukavaa kivaa täällä näin. Objektiivet huutaa ainakin tyhjyyttään. Äh, evoluutiot, veikkaan, että täälläkään ei mitään ole, mutta aina tää pitää kuitenkin silti käydä chiikaamassa, jos tänne olisi tullut jotain, jos täällä jotain kivaa olisi, mutta joo, ei pitää yhtään mitään ollut. Joten sieltä me meille pelkästään sitä spc osioja Ja hei muuten, mä tein eilen ihan mielenkiintoista siis mun niin EM kautta koppa amerikka eli tässä on pelkästään tässä pessulappuja, niin aika kovan jengi saisi kyllä pelkästään avauksenkin kasaan, että kyllä tällä, niin tällä niin että niin maalivahti mintissä, toppakiru mintissä, laitapakit nyt ehkä vähän ni niin kesikenttä aivan huikea ja hyökkäys aivan huikea tässä meikäläisessä ainakin, ja sitten ne penkille jää vielä niin kuin ihan tekijäpelaajakin vielä niin kuin ihan kohtalaisen iso läjä, niin tota, en tiedä, siis jos, jos te olette tehneet tähän samanlaisiin jengin, niin minkä, näkö, minkä näköisiä niin sakkeja teillä on, että kuinka paljon teillä on, että itse asiassa tämän päivän kysymys, kuinka monta erilaista näitä euro kautta kopalappuja teillä oikein on teidän squadissa tästä tai viimpukomosta, ja ei lasketa niitä objektiveista saatavia lappuja, koska ne saa kaikki, mutta siis kuinka paljon teillä on näitä lappuja täällä näin, että itsellä on just tämä niin niin avaus, penkki ja reservit noita pelaajia. Taisi olla just niinku eksaktisti noi pelaajat, mitä mulla tuolla klubissa oli. Mutta joka tapauksessa, sitten menen SBC-hän, sbc moni sbc monikossa toivottavasti. Ja meillä on Miki van de Ven, ai Jesus, lisää, lisää spurs -pelaajia. Hai hai, 6 pitkä, 93 pace, 95 defense, 93 physical, 34 weak foot ja nyt taas mun täytyy vähän valittaa tästä. Van de Ven on tunnettu siitä, että se on aivan jäätävän nopea juoksemaan, siis ihan saikaan nopea juoksemaan. Niin miksei tänne lapulle voi, miksei sitä voi tehdä niin linjassa sen niin näitä uppeja, koska nyt tästä tehtiin taas täysin geneekinen lappu. Tässä pelissä on vaikka noin 753,5 tämmöstä tämmöistä samanlaista toppakemilla just tää 93 pace, 95 defending, 93 physical, eikä mitenkään niin kun statsit muuten niin miksi jos olisi voinut antaa vaikka sitä 96 pacea ja sitten vaikka nipistää muutama tuosta defendingestä, jos se ei muuta, niin sit se muistuttaa sitä, että minkälainen Van de Ven on oikeassa elämässä. Tällainen pieni, pieni rant tähän kohtaan, mutta no, I guess. Mutta äh, PlayStation Plus jotenkin huikealta, että jos olet tuohon alkuun. Ja mun heikä, että se joku mun on joku töyhti, tuossa webcamissa, näkyy koko ajan sivusilmällä, mutta tässä hiukset leikkaamassa taas pois. Ja tosiaan tämä pystyy pelaamaan left backia myöskin, mutta ainakin tässä kohtaa niin voisin väittää, että left backin paikalla tätä ei välttämättä kannata laittaa. Mutta loistava pace, äh, ihan hyvä shooting vielä päälle, ettei tiedä sitä koskaan käytettyä. Passing ihan jees. Uh, tämä dribbling on tosi heikko. Kompus on 81, niinku ja siihen päälle vielä reactions ja niin ball control siihen päälle, niin nämä kolme statsia olisi niin kuin dribblingissä tosi kiva, että ne olisi vähän ylempänä, niin kuin reactions on vähän ylempänä, 86 joo, mutta se pitäisi olla huomattavasti ylempänä tässä kohtaa toppereilla. Kaikki hyökkäjät on niin hulluja, että, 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 että ei ole varaa niin ollenkaan nipistää niin näistä avainstatseista, ja tällä niin kuin puuttuu tosi paljon niitä, joten Oh man, mä olin niin iloinen. Mä ajattelin, että mä tuun tän, tekemään kyllä saman tien mun jengiä, mutta oikeasti toi 81 kompusyke, niin tää ei, tuu, tää ei tuu. kyllä siis pitämään ketään kukessa. Ei, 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 niin kuin, ei vaan tuu. Vaikka on kuinka loistava Defendiga Physical, niin ei, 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 ei. ei. ei, ei. Ja täältä löytyy Powerheader, Tikitaka, Bugui Sega, Saitakle Plus, Antispeed Plus, Intercept, Block, Jockey Plus, Rapid ja Aerial eli Playstyle. Playstyle ja Playstyle Plus on ihan loistavat, mutta se on toi 81 kombus, joka mikä kyllä pilataan lapun ihan kokonaan. 85, 87, 88, mun mielestä aivan, aivan ylihintainen. Mä tiedän, että tässä kohtaa että tulee paljon disliketty, Se, ei, se, ei, se, on, se on aivan vissi. Se on aivan vissi kuin kanan tissi, että näin se tulee siellä futbinin puolella olemaan. 92 Plus Festival Football Upgrade. Ai että, tää on tosi jees. Tää pitää kyllä ainakin tähän tähän pelkästään 84 ja 85-koodin vaatii, joten aika bueno. Ja onko meillä sitten mitään muuta, mikä pelastaisi meidän päivän? 90 Plus Tots Upgrade löytyy ainakin, sekin on ihan jees. 85 pykit, 86 double upgradeit. Riittääköhän mulla jos kaikki fodderit tehdään nämä kaikki samassa läjässä? En ihan, en ihan me sanomaan vaikamaks, mutta koitetaan ainakin. Koitetaan ainakin. Ja onko meillä sitten täällä tänään enää sitten mitään muuta? No, meillä Stefan Posh on aikas, tänäänkin, että on uusi lappu ja, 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 medium high, 40, 5, 5, weak foot, 93, pace, 80, shooting, 86, passing, 87, dribbling, 93, defending, 89, physical. Ja löytyy ihan ok, että playstyle plussa tai aina kiinä. Kohtalaisesti taas tunne pitkä laitopakeksi tämä on kyseinen pelaaja. Ja tämä pystyy näköjään pelaamaan myöskin centerbackia. Eli kohtalaisen pitkä pelaaja pystyy pelaamaan centerbackia. Tulee vielä toi medium high, mikä on mun mielestä kaikista optimaalisin toppikille niin rateissa niin tämä voisi oikeasti olla tosi hyvä toppaken paikalla, mieluummin kuin tuossa paikalla. Hyvä pace, shooting ei mitään väliä, passing ja yes, dribbling ihan ok, heitelläkään mikään maailman kummosimmat on, ja vaan sit, jos toppaken pelipaikkaa ajattelee, defending ihan yes, fysikaali ihan yes. Tämä menee sitä taas enemmän siihen geneerisen lapun puolelle. Täällä on kyllä näitä playstyleja näkyy ihan mukavasti. Pinget pass, long ball pass ja whipped pass ja kaikki defending playstyleit. antispeed plus, intercept plus. Rapid First Touch Plus ja Long Troll. Eli playstyle tälläkin on tosi kivat, mutta aika geneerisen näköiset statsit loppujen puolella. loppujen, loppujen puolella. mä just loppujen puolella? Mitä, siis mikä sana toi on? Niin mun aivot ei vaan pysy välttämättä mun niin suun tahdissa aina, niin sieltä saattaa tämmöisiä ihan uusia sanoja tulla. Katsotaan, jos saadaan sanakykään sitten ensi vuonna. Mutta tosiaan tämä on ton ensimmäisen boostin saanunsa jo saanunsa, siis voi herra jästä sentään. <laughs> joo, joo, suomen kieli ei kyllä nyt ala taittumaan enää aivan liikaa juttua tässä kohtaa, ehkä mä olin liian innoissaan siitä Portugalin matsista, niin, ei, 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 ei niinku aivotta, aivot ei pysy tässä enää mukana. Mutta 84 jengi, totsilla totuilla, ei mitenkään kallis, antaa palaa, jos haluaa jonkun tämmöisen livelapun tuonne jengin halvalla mutta ei mikään vaan kummosin. Kyllähän, niin kuin, on toi niin kuin yes mutta ei mikään kovin kummonen loppujen lopuksi kuitenkaan. Mutta joo, siinä oli tämän päivän niin kuin pelaajakontentit, joten nyt me päästään sitten availemaan kauhean lähellä paketteja tuolta noin, joten mennään katsomaan, että mitä niistä sitten oikein tulee. Voitte samalla myöskin kommentoida, että mitä te saitte tuosta mikä ikinä upgrade onkaan. Ja jos jotain muutenkin osuu, niin saatte flexata myöskin tänne kommentteihin. Mutta joo, mä menen nyt tekemään noin upgradeit ja katsotaan sitten, miten niistä tulee. Ja joo, kyllä se niin on, että en näitä kaikkia SP samassa lajassa pystynyt tekemään, tai olisin ehkä pystynyt, mutta mä haluan jossain määrin olla efficient mun klubin tavakoitten kanssa, joten mä totesin, että se on paljon fiksumpaa, että mä avaan nämä pikit ja ne 86 tuplat ensin, ja sitten mä teen ne kaksi viimeistä pakettia, mitä siellä on, niin toivottavasti, että pahoita liikaa mieltä tästä näin, mutta mennään katsomaan, mitä näistä 85 plus pikeistä tulee ensimmäisenä, ja siellä tulee ensimmäistä Tony Cruz, mikä ei ole kovin optimaalinen. Toinen pikki, ja se antaa meille Kyndogadin, mikä ei myöskään kovin optimaalista ole. Kamaan, on! No, 87 sieltä sentään tuli. Ai ai ai. Ei, ei ollut kyllä kovin, kovin kummonen setti, setti noita, noita, pelaajia. Mutta josko 86 tupla toisi sitten se meidän pelastava enkeli tässä, tässä kohtaa. Ja ensimmäinen lähtee siitä ja se tulee spessulappu pitkästä aikaa, Skotlanti, Sam. Ja se tulee ensimmäisenä, oliko tää Little? Kyllä, Little oli ensimmäinen pelaaja, toisena pelaajana sieltä tulee Sosa. Ei ole Sosa Sola, vaan ihan tavallinen pelkkä Sosa. Ja no lappuna ei kyllä mikään omainen ihmeellisin ole sinänsä, mutta, mutta, mutta kyllähän mä nyt on tonne kokoelmaan ihan mielellään sitten oikein otan. Ja olihan se kiva pitkästä aikaa paketistakin nähdä toi lopun Flare ja toinen paketti. Sieltä ei tule meille mitään, sieltä tulee kanadalainen. Kuka Caroline on? Niin, se oli toi Lawrence, mikä on... Siis mä en ekaan puoleen vuoteen oikeesti saanut sitä paketista kertaa kaas. Mä ihmettelin joku päivä, kun se paketista tuli... Viime 86... Mä vannon, että mä sain eilen tämän saman tasan niin kuin st strokin tässä, näin kuin mä koitin sanoa tuota 8.6.2. -sta. Ja eilen tuli spessuloppu siitä, mutta <laughs> nyt ei. Mutta sieltä tuli Katoto Jegi Jöka, kaksi kanskalaista PSG-pelaajaa. Mutta no joo, saat yksi spessuloppu noista, mutta hei, nyt mä käyn tekemään kaksi viimeistäkin pakettia. Ja näin saatiin sitten nämä kaksi viimeisintäkin valmiiksi. Ja oli muuten aika kallis toi totsi, totsiuppi, niin ottaen huomioon en tiedä, no en tiedä onko se niin paha, mutta 86-kuodi niin oli vähän se tämmöisestä, mutta 90 plus totsi, katsotaan mitä täältä tulee, vähän veikkaa, että täältä ei mitään hyvää tuu, mutta no totseja kaipaa aina näihin SPC, joten kai se on tupla anyway. Huu, Balotelli, let's go! Oh, nice! emme en mä tiedä, ei siis ei tällä tee mitään, mutta kyllähän se on hieno, se on hieno nähdä Balotelli aina paketista, se on, se on kyllä siis. Ai ai. Balotelli tuo jalkapallon Juha-Matti Aaltonen pelkästään on pakas. Ja sitten meillä olisi 92 plus Päätöklöki, okay, Rates of the Game tai... Mm, mm, mikä tää MYM olikaan? Se oli joku... Ei, mä, mä en vähän muista ulkoa, mikä toi MYM oli. Ei, ei vaan nyt se vaan niin hävisi ihan kokonaan, kokonaan, mielestä, että mikä se oikein oli. Mutta anyway, katsotaan mitä tämä tulee. Tää voi olla jotain todella hyvää, joten siitä lähtee. Anna meille jotain, mitä mulla ei varsinkin ole jo klubissa. Ja se antaa meille Oblakin. Alright, let's go. 96 sentää, mikä on ihan kiva. Mutta kun se löytyy jo mun klubista, niin se ei ole ihan se maailman optimaalisin, mutta... No joo, no joo, kyllä mä sanoisin silti, että ihan niin kuin value-pakettina käytännössä, ja 96 tästä niin sai 84 ja 85 kuodia vastaan muistaakseni. Niin, no joo, no joo. Mutta hei, laittakaa te kommentteihin, mitä te tuosta saitte. Haluan ehdottomasti kuulla. Ja sitten me ehdottomasti hypätään Footpinin puolelle. Veikka, että kumpikin pelaaja SBC on aika paljon dislikeja saanut. Ja 90 plus Upgrade, se on hyvin paljon dislikeja. Kahtalaisen ka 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 kallis hinta, niin sen takia ehkä, mutta I don't mind. Festival Football Upgrade, aivan loistuva, on samaa mieltä, todella paljon tykkäyksiä saanut. Van de Ven, saanut enemmän tykkäyksiä kuin dislikeja. Mm, Okei, okay. tää on kohtalaisen yllättävää mun mielestä, koska 81 kompussokella mä oikeasti voin taata sen, että Van de Venillä ei oikeasti tee yhtään mitään. Se kompusjoke on, se ei ole niin paljon vaikuttava statsi kuin mitä se on ollut jotain vuosia sitten, mutta se on mun mielestä edelleen todella valtava valtava statsi, mikä pitäisi olla siellä 90 paikamalla puolella tässä kohtaa peliä Varsinkin Mun mielestä sen piti olla siellä totuuden aikaa, jos oli hyvä olla siellä 90 paikkeilla. Ja sitten se on 81, niin se on vaan mun mielestä liian heikko. Ja topparilla varsinkin se on, se on, aivan liian heikko. Se on, se on oikeasti niin kuin, jos, jos on kaksi pelaajaa tasan samalla statseilla, mutta kompusokin on toisella 99 ja toisella vaikka se 70, niin sen egon huomaa se on ihan kuin yöllä ja päivällä, että kuinka paljon iso se ego oikein siinä kohtaa on, niin sen takia mä en, mä en nyt ihan oikeasti syty tälle Van de mutta Stefan Bosch, se aika lailla 50-50, vähän enemmän dislikeja, Bosch halpa, ja no, ihan, ihan kiva lappu, ei siinä ole siis oikeastaan mitään negatiivista, mutta Vandeveen, en ole samaa mieltä Footbin kansan kanssa, en, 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 en vaan, en vaan niin kuin millään tavalla ole. Ja siellä on näköjään Gyrki, äh, populaarinen ja niin siellähän on se peli tällä hetkellä käynnissä. Se oli yksi yksi ainakin jossain kohtaa, mutta en tiedä, en tiedä sitä tällä hetkellä on. Ja tota, tosiaan, posh, ihan kiva näköinen. Äh, ankkuri, olisiko tälle sopiva vaihtoehto, voisin kuvitella näin. Yliseska Pace 97 90 Physical, laitopakin paikalle tai toppakin paikalle, jompaan kumpaan, niin menee ihan, menee ihan okosti mun mielestä kyllä. Ja todellakin kummallakin pelipaikalla todennäköisesti ihan, ihan jees on. Ja niin, voi vielä upgradeakin tuohon saada muutamat kappaleet. En nyt ihan, siis ei taida kovin hetkonen. Mun näissä lopussa taas paljon huonommat, huonommat vaatimukset siihen, että miten ne niitä upgradeja sai. Vai siis toisissa. Ja niin näissä, näissä piti olla kaksi clean sheetia. Siis kun kahden clean sheetin saaminen on niin kuin ihan älyttömän vaikeaa noissa em kun hän pelaa kolme peliä siinä alkuseikassa ei kohki niin kaksi pitäisi pitää niistä clean sheetina, tai sitten jatkopeleissä pitää clean sheetia. niin se on, aika, se on aika, vaikea saada. Mutta Mickey Van de Ven tosiaan ja Hollantikin sen ekan pelinsä pelasi jo, ja tämä ei tehnyt debyyttiäkään siinä, joten mä en tiedä kuinka, kuinka todennäköistä tällaista niitä upgradeja on saada, joten, joten sekin siinä sitä vähän pelottaa, mutta mutta, mutta täälläkin on ankkukenne kenttä äänestetty, mikä antaa sillä 97 pace, 98 defending, 95 physicalin, mutta kuten sanoin jo, komposyke. Ja siihen päälle vielä toi Reactions. Reactions on myöskin tosi tärkeä statsitoppakille, ja se on, sen kannattaisi kans olla ylhäällä. Niin mun mielestä tämä kombo, mikä tässä scribbling osa -alueella on, niin mä oon melkein saletti, että tää tulee olevan aika hasardi päässä. Oli se sitten, vaan nää statsit on melkein maksimissa kaikki muut, niin mutta se vaan on fakta, fakta, että se tulee olemaan ihan Valitettavasti, koska mä olisin todellakin halunnut Van de Veeni omaan jengiin tehdä. Mutta siinä oli tämän päivän kontentit. Hyvin paljon kiitos katsomista niitä, jotka tänne asti selvis. Ja ei kai siinä mitään muuta. Hyvin paljon kiitos katsomisesta ja hei hei, hyvää futisiltaa kaikille.